Tässä me tehdään renkaan sivuttaispitokoetta. Tällainen ympyrä on mainio tapa kokeilla sitä niin kuin absoluuttista sivuttaispitoa. Eli siinä kuski yrittää ajaa niin kovaa kuin pystyy ja pitää niin tarkkaa ajolinjaa kuin pystyy. Ja ihan pienellä ratin liikkeellä hakee vaan semmoista pidon maksimia. Ja toiseen autoon pantiin yksi testin parhaista renkaista Goodyear ja toiseen taas yksi testin heikoimpia, tämmöinen korealainen Nexen. Ja ne on tämän viikon aikana osoittautunut aika tavalla testin ääripäiksi. Ja ykkösautossa on Goodyear, lähtee liikkeelle ensimmäisenä ja Nexen yrittää pysyä perässä, jos vaan mitenkään mahdollista. Ja tässä tärkeämpää oikeastaan kuin se pito on se, että miten se rengas käyttäytyy siinä rajalla. Eli niin kuin tässä nähdään, niin Goodyear pysyy aika hyvin linjallaan, ei suistu oikeastaan yhtään tuolta sisälinjalta poispäin, mutta Nexen kuski taistelee koko ajan sen pidon rajan kanssa, että välillä auto menee hyvin, välillä vähän lipsahtaa, taas menee hyvin ja jää koko ajan pikkuhiljaa Goodyearille. Tämä havainnollistaa testin ja tämän pitotason aika mainiosti.